Ja rakkaat ystävät, meillä on arvokasvattaa pientä yritysohjelmaa nimittäin. Ja tässä löytyikin Piritan toimitusjohtaja, tuli paikalle omaan hienoon kammioon ja huomasi, että täällähänkin on jo hienosti väkeä tässä vaiheessa. Ja ai ai, miten hyvää ruokaa. Ja totta kai ainahan täällä on hyvää ruokaa, mutta nyt sanot eri tote, että oikeata materiaalia. Tammisen lihaa sekä tietysti veteraan Osborne tuotteita. Ja se tänään kuullaan veterano laulut ja muuta ja Tammisille oma oodi, mutta tää tuu Raimo ihan rohkeasti näyttäytyy. Mä annan tässä aplodit. Raimo Lindroth. Joo, kiitoksia ja tosiaan tässä tuli kiva nähdä ja Ilen kanssa tuossa tavattiin pari vuotta sitten tangomarkkinoilla ja siinä sitten keskusteltiin, että kun on tämmöinen paikka ja sieltä sitten ruvettiin keskustelemaan, että voitaisiin jotain yhteistyötä tehdä ja nyt se on sitten toteutunut. Ja me ollaan tässä kolme keikkaa puukattu jo tänne keväällä. Ja tässä se näkee heti, että mulla on täällä ollut, mullahan on täällä Back to the 60s tapahtumaa ja Iholla tapahtumaa ja meillä on tää hyvä yleisö täällä ja aina kun on tapahtumaa, niin ihmiset syö meillä. Eli kertoo, että meillä on hyvä ruoka ja maisemat on viimeisen päälle. Ja et tota, meidän puolesta kaikki toimii ainoa, että on vähän pieni paikka. Tässä kesällä ne aukaistaan nuo ovet ja sinne mahtuu 150-200 ihmistä lisää. Mutta kiitoksia Ile, että tästä se lähti käyntiin. Kyllä Raimo, se on lähtenyt erittäin hyvin käyntiin ja sulla on muitakin kajuttuja, niihin me tullaan viihteen kenttämiehet Ilkka Vaino ja Hanski ja matkakumppanit orkesteri esiintymään, sulla on viisi muutakin. Yhdeksän muuta kammioa me tullaan kiertämään. Siinä koolitte, että veteranomia ja Tammiset, sinne pitää saada materiaalia. Ramis-auto. Mikä? Ramis-auto. Ramis-auto, mikä se on? Myydään hyviä premium-luokan autoja, noin 300 kappaletta vuodessa. Tervetuloa autokaupoille. Lomakkeet tuohon ykköspöytään, nimittäin kohta kun jengi saa vähän materiaalia, niin tässä on monella premium-auto. Kulmalla veljekselläkin ja ne Jaguarit on myyty ja että on ihan uudet. Kaikki löytyy nyt, tämä täyden palvelun operaatio. Mutta tosiaan me tullaan sitten kesällä tänne terassille, vedetään sitten oikein isot showt kanssa, että puitteet on hieno. Tässä katoksella on kolme paria vihitty jo. Eli täällä pidetään häitä ja me vihitään myös. Se kuuluu aina meidän ohjelmistoon, että meillä on oma kenttäpappi täällä, Tapio Pajunen. Meidän keikolla on aika moni mennyt naimisiin ja saa erotakin, jos haluaa. Nyt on Essi täällä paikalla, me ollaan laittu yleensä kosketisoittaa, aina on ollut meillä konserteissa sinkku. Joo, mutta tänään nyt on. No niin. Varovasti, kyllä joo, tietää huumoria. Mutta tosiaan, kiitos Raimo, että tämä oli hyvä löytö tämä paikka ja me tehdään kaikista paikoista tietysti juhlapaikka, mutta tämä eri tämä on valmiiksi sellainen hyvin idyllinen ja hienoa puitteita. Se sanoi heti, että onpas teillä hienot nämä operaatiot. Mikäs meillä on tänne, niin onko Janus missä? Täällä. Siellä. Pannaanko me pikkuhiljaa tässä nyt alkuun? Alkuun pieni operaatio. Voitaisiin panna tänne, niin... Meillähän on siellä, se Ramis-autossa on. Optiosautuja. Aloitamme pikkuhiljaa tässä, että kello 20, kello 20 on sitten show time, niin pannaan tässä tämmöistä vähän palapainiketta, sieltä rohkeasti hakemaan materiaalia ja saan esitellä, tänään tullut taiteilijatar, hieno, kaunis nainen, siskoni Suvi, no rohkeasti ylös. Hänen miensä Hevi Janne oli jossain hakemassa veteraanoa, näin ymmärrän. Kyllä sieltä Janne tulee tänä yöllä lavalle, että se on meidän temppuja kyllä. Mutta tosiaan, meillä alkaa tanoa niin kello 20 show, mutta tässä vedetään teidän kanssa nyt pientä lämmittelyä ja se on hienoa nähdä Kostia, niin ota sieltä vaan nyt rohkeasti. Aha, siirtynyt suoraan pontikkaan. Mutta aletaan tää, mikä on tuleva laulu, nimittäin semmoinen erikois, mä kerron, se tulee tässä alkuun, siitä tulee meidän tervehdys, ennen kuin aloitetaan mitään, niin kuuluu ehdottomasti tähän nyt, pannaan alkuun. Mutta siinä tämä on tehty just vähän aikaa sitten tuolla Lyhdyssä, siinä Hammondia soittaa Kalle Salonen, joka on niin erikois, hyvä soittaja, ja nyt sopii tähän tämä se teema, että niin yhteys on saatu, pannaan
operaatio käyntiin. On saatu. Kapseli toimii ja veteraano. Eikö ole maaginen ralli? Se Juuri on menossa masterointia, se on tässä nyt. Matkakumppan orkesteri kuuli sen nyt ensimmäisen kerralla ja tarttuu heti siihen mukaan niin kuin tekin. Ja maagista meininkiä. Video tulee sitten Suvi ja Jonna siitä lähettää. Ja sit ei muuta kuin tervetuloa. Bonanza käyntiin! Hienoa, rakas juhlaväki. Ei sitä ole vielä kännissä mukaan kuin hetkinen. Ei täällä ole näitä saattoväkiä. Näkynyt naisinkaan, ketä tänään naisinkaan. Janus Hansia, toimitusjohtaja. Kyllä, mutta täällä on kauniita naisia, komeita miehiä. Tehdään tästä unohtumaton ilta, rakkauden silta. Ja siellä johtokunnan kilta. Tästä tulee erittäin kova juhla. Otamme tästä lennossa tietysti, koska näyttää vielä veteranomias Turkka selvinpäin, että hän kuulee itselleen suuret aplodit. Veteranomias suuret aplodit sieltä noin. Kyllä, täällä. Ja siellä vielä Tamminen, kun kokeilee Tammisen lihaa, niin siitä tosiaan ei itse asiassa nainenkaan lihaa niittäin. Hän on totta kai pyhä lihamies täällä. Tammiselle suuret aplodit vielä. Noin, sieltä lähtee reilakkaasti. Ja nyt on sponsorit esitelty ja voiko tosiaan esitellä sun parhaan orkesterin. Matkakumppanin orkesterin, totta kai voi, koska pääni niin vittu hyvin soi. Tässä ensimmäisenä Suomen huippukitaristi, joka on soittanut Tuomari Nurmion, Kari Tapion, Remon ja kaikkien kanssa vuosikymmeniä. Mutta tänään hän ja muutenkin hän on siirtynyt matkakumppanin orkesteriin. Hienoa väkeä, hän on yksi on kaikkia nopeat kohtia soittajia. Hän on täällä Ilkka Huomo Kaikkonen. Ja kaikki mittarit on näyttäneet, että olemme saaneet tänne yhden Suomen tarkimmista rumpaleista Aalto-yliopiston mittari. Aalto tutki, että kuka olisi Suomen tarkin rumpali. Anssi Nykänen oli jäänyt toiseksi. Tarkin on täällä, sydämellinen rumpali. Tapsa Lastola! Ei yhtään virhelyöntiä vielä tässä vaiheessa.
Ja mies suoraan tuomustaa, koska hän on päästänyt sormia irti luvustaan. Hän on täällä, tykkäämme hänestä erittäin, millä hiusluukilla hän on taas liikenteessä ja hienoa kantriasuksen avulla. Hän on täällä, ei Syväjoista, vaan Turusta suoraan Petri Peti Haapasalo, kosketin soittaja Jalo. Ja toisen polven hieno taiteilija. Hän on monitoimimies, komealla äänellä, komea mies muutenkin. Hän on täällä tänään, jonka kanssa on hienoa työskennellä aamuun ja illoin. Silloin ja tällöin. Tehdään mitä huvittaa. Janus Anski! Ja nimeni on totta kai Ilkka Vainio, teidän ystävänne Mainio. Otankin tästä itselleen säällistä aplodit. Bonanza! Hienoa, kun olen täällä ja ei muuta kuin tehdään tosiaan uskomaton ilta.